pallo. Jee! Missä pallo? Missä pallo? Hyvä! Missä pallo? Koski! Oho, kyllä uudestaan. Pallo. Koski! Yes! Hyvä! Hyvä! Missä pallo? Missä pallo? Joo! Missä pallo? Missä pallo? Hyvä! Missä pallo? Missä pallo? Koski! Oho, kyllä uudestaan. Missä pallo? Missä pallo? Missä pallo? Missä pallo? Hyvä! Missä pallo? Koski! Missä pallo? Koski! Oho! Missä pallo? Missä pallo? Missä pallo? Missä pallo? Missä pallo? Hyvä, hyvä! Missä pallo? Missä pallo? Missä pallo? Missä pallo? Hyvä! Missä pallo? Missä pallo? Hyvä! Missä pallo? Missä pallo? Missä pallo? Hyvä! Koski! Yes! Super! Missä pallo? Hyvä! Missä pallo? Missä?